as you allow these thoughts and feelings to come up into awareness, Kiitos, se oli hyvin kaunista ja kiitos, että annat nämän tulla tietoisuuteen. the challenge and discomfort comes from still judging them. Epämukavuus ja haaste tulee siitä, että yhä tuomitsemme. It would be like judging the clouds as they pass by in the sky. Sama kuin tuomitsisimme pilvet, jotka liikkuvat taivaalla. When we see the clouds, we don't identify with them. Kun näemme pilviä, emme rupea niitä erityisesti tunnistamaan. And we learn to just trust and let the weather be whatever the weather is. Annamme vain sään olla, mitä se on. And we need to do the same with our own mind. Ja meidän tarvitsee tehdä sama mielemme kanssa. To be just as loving. Olla vain rakastavaisia. Whatever the emotions are that come up. Mitä ikinä tunteita nouseekaan pintaan. So that's how we practice it in our daily life. Siten harjoitamme tätä jokapäiväisessä elämässämme. We notice if there's any attempt to please other people or do things that we think they would want us to do. Eli on kiusaus miellyttää toisia ihmisiä ja ajatella, että mitä he haluaisivat meidän tekevän. And to be very prayerful and honest with ourselves. Mutta että jotta olemme hyvin rehellisiä itsellemme. And to feel the freedom to express emotions when they come to us. Että uskallamme ilmaista ne tunteet silloin, kun ne tulevat esiin. Instead of wearing a mask and trying to control our mind based upon the mask. Ja sen sijaan, että meillä olisi ikään kuin joku naamio ja pyrkisimme kontrolloimaan itseämme sen takana. So this hiding is of the ego. Tällainen piileskely on egoa. And there are different variations of this in different cultures in the world. Ja tästä on erilaisia variaatioita eri kulttuureissa. Some people are more quiet and reserved and keep their emotions bottled up. Toiset ihmiset ovat enemmän varautuneita ja pitävät tunteensa enemmän piilossa. They're raised to be nice and to be cordial and polite. Heidät on kasvatettu olemaan kilttejä ja käyttäytymään hyvin. And some people express their emotions much more freely. Ja toiset ihmiset ilmaisevat tunteensa paljon vapaammin. But the emotions are still very intense. Mutta tunteet ovat silti hyvin voimakkaita. And what we teach is that you can't really let go of something until you are aware of it. Mutta emme voi oikeastaan antaa jonkin asian mennä ennen kuin tulemme siitä tietoiseksi. So the best way for it to become easier Eli helpoin tapa, miten tätä niin kuin helpotetaan, is to give yourself full allowance and permission eli annat itsellesi luvan tälle prosessille, to let these emotions move through freely. Jotta nämä tunteet saavat tulla läpi vapaasti. Without trying to hold on to an artificial mask or identity. Sen sijaan, että pitäisimme jotain keinotekoista maskia ja tunteita piilossa. And I know that it works because I did it for myself and I see it in the people around me. Ja tiedän sen, koska olen itse käynyt sen läpi ja nähnyt sen näissä ihmisissä ympärilläni. It is stopping trying to pretend to be a human being. Eli lopetamme tämän teeskentelyn, että olemme ihmisiä. Because we all are called to such a high identity. Koska meillä on kuitenkin tämä korkeampi identiteetti. And we need to answer yes, we need to accept the guidance that's given to us. Meidän täytyy sanoa kyllä ja hyväksyä tämä johdatus, jota saamme korkealta. Just like in this world we look to mentors and role models. Niin kuin tässä maailmassa katsomme ja roolimalleja tai mentoreita. We may temporarily look to those who are very peaceful and joyful. Voimme hetkellisesti katsoa heitä, jotka ovat hyvin iloisia tai rauhallisia. Because they are demonstrating something that we want and that we admire. Koska he esittävät sitä, mitä me ihailemme ja mitä haluaisimme olla.
But we are not to become dependent on any people. Mutta ei ole tarkoitus, että tulisimme riippuvaiseksi kenestäkään ihmisestä. Riippumattomaksi. Ei vaan riippuvaisia. Independent. Yeah, we're not to become dependent on people. We're dependent. We're to become highly intuitive. Ja vaan, että sen sijaan, että tulisimme riippuvaiseksi kenestäkään ihmisistä, tulemme erittäin intuitiiviseksi. Yeah, and eventually 100% intuitive. 100% intuitiiviseksi. So we're not reacting and responding to the appearances of the world. Eli emme enää reagoi tähän, miten maailma ilmenee.